Tervetuloa takaisin. Tämä osio on siis Voice of Hahmonen ja tässä meidän tähtihahmot etsivät hahmosia omaan tiimiinsä. On aika ottaa sisään seuraava kandidaatti. Kääntyvätkö tuolit, kun tänne saapuu iätön hahmo jostain Pohjois-Suomesta? Hän tulee tuoreen saalinsa kanssa ja on kävellyt tänne ja aikoo hurmata rularilla hokemallaan. Tässä tulee eräs mies. Eräs mies. Tervetuloa. Siis sinun nimesi on... Eräs mies. Ja koti on siellä, minne haukeni laskee. Älä nyt siihen laske sitä Eli koti on siellä, missä sun haukikin on. Ja haukeni lasken. Hienoa. Onko sulla joku hokema? Koti on siellä, minne haukeni lasken, sanoo eräs mies. Ja nyt sä olet täällä ja yrität päästä jonkun hahmon tiimiin. On kävellyt Kilpisjärveltä ja tullut hakemaan sen kaunottaren, sen Suomen joutsenen. Sanohan suoraan, minkä tuolilta... Eikö maistu? Ei vaan se Koskenrannalla kostunut helmi. Se Imatra impi. On pakko nähdä. Ja vielä nätimpi kuin luonnossa, minne miesin työn. Koti on siellä, minne haukeni laskee. Älä hitoksen laita sitä siihen, kun... Siulko on tuo hauki tuossa, niin miten siellä se oikein valmistaisi? Tökkäisin kuule poronsarveen ja siitä haukkaatais raakana. Hän on ihan hullu. Niin oot nätti ja ihokin on pehmeä ja kiiltävä kuin hauen suoma. No nyt mie romaahan, kun mie löytän toilonvuleet tuolta Pasila Alepasta. Ihan jotain markan rasvaa mie vaan laitan. Tukka on kökkerä kuin poron palleron jäkälä. Siis oot siellä Lapista, että siellä on saamelainen? Mie en oo saamelainen, mutta tuut Lappiin niin kaiken saa. No jos me oltais Lapissa, niin missä me siellä asuttais? Lumihangessa kierittäis kuule kahdestaan revontulia alla. Koti on siellä, minne haukeni laskee. Tiedätkö, se oot kyllä vetävän näköinen kaveri. Mut kun mie en voi asua missään, missä ei oo lattialämmitystä, kodinhoitohuonetta ja apsi 5 kilsa säteeli. Mie en voi kyllä lähteä. Kuule, erämies. Eräs mies. Aivan. Mitäs jos se yhteiskunta pyöriskin nyt niin, että tämän kerran Ymmi vois sulle alastomaksi porontaljan alle muuttua? Mä heitän täältä nyt pelastusrenkaan sulle eräsmies, mut mulla on tiukat ehdot, että sä pääset mun tiimiin. Nimittäin tiluliluli, mulle toi hauki, niin paikka on kiinni. Selvä homma. Se on sillä kovista. Onneksi olkoon eräs mies. Eräs mies. Ja Marttinin tiimiin. Ihan jalat veteellä. Näin. Peli muuttuu jännittäväksi, sillä seuraavasta hahmosta meillä ei ole juuri mitään ennakkotietoa. Sen tiedämme, että hän saapuu jostain päin itäisestä Suomesta ja käyttää nimimerkkiä Ammattilainen. Tervetuloa! Tervetuloa! Kenen kanssa minulla on ilo puhutella? Kuule Sajonaarasta, Jaska. Jamo, et sä voi tänne tulla? No Osimo, minä tulin kato Osimolle inspiroimaan tää uuden hahmot, jos mä pääsin mukaan tähän kisaan vielä, kuule. No niin. Katsotaan miten tapahtuu. Minä inspiroin Osimolle. Shhh. No niin, Osimolle näin. Minä olen Veikko Vilauttaja! Osimolle näin! Ei ottanut! Ota mukaan tiimi! Ei ota Hansku tiimiin mukaan! Ota! Ei ota! Jäbä! Ota tiimi! Ota tiimi! Hansku kuule! Ota tiimi mukaan! Ota tiimi! Ota tiimi mukaan! Eikö ammattilainen? Joo.
Osimohan oli vain hokema ratkaisee, mutta Osimoille näin ei taida mennä täällä läpi. On aika ottaa viimeinen hahmonen tänne tähtihahmoisten eteen. Tässä tulee varttuneeseen ikään ehtinyt poliitikko. Jostain päin Suomea hän on Touko Puuppanen. Tervetuloa Touko. Sä olet Mistä? Kuka sä olet? Mä olen Touko Puuppanen, olen kansanedustaja 94-vuotias. Perussuomalaiset. Voitteko tulla tututtelemaan? Sä olet poliitikko, mutta olet nyt lähtenyt tähän Voice of Hahmonen kilpailuun. Mitä paikkaansa? Onko sulla joku hokema? Voitteko tulla tututtelemaan? Ja Touko, kaikki 4 tähtihahmoa käänsivät tuolinsa. Tämä on suuri kunnia. Suuri kunnia. Kunnia ilmeisesti. Voitteko tulla tututtelemaan? Kuka haluaa aloittaa? Äänen perusteella minä ajattelin, että se on ihan kuin minun ukko Imatra Ketterä pelin jälkeen. Mut nyt kun minä näen sinut, niin sinähän oot ihan kuin minun ukko Imatra Ketterä pelin jälkeen. Olen mitä Imatralla käynyt. Saattaa olla, että olisi suuri kunnia olla ukkoisia. Vero maahan. Onko Ymillä jotain? Kuule, mä nyt ihan... Suuri kunnia. Aivan. Mut mä en silti nyt saanut ihan selvä, että mitä sä kehotat yhteiskuntaa tekemään. Kyllä, minäpä kertaan vielä. Tulevat tänne, vievät meidän tupakit, meidän nurkkiin, tulevat tupruttelemaan. Nyt en saanut vieläkään selvä. Menkää kotiin tupruttelemaan. Aivan. Kotiin tupruttelemaan. Ja onko Marttiinilla jotain tähän? Ikäispuolestaan se olisi oikein sopiva tänne mun tiimiin. No minä voisin Marttiin tulla sille krematorion puolelle tupruttelemaan. Juu, siellä onkin hyvät savut. Savut voin ottaa, mutta koko askia. Ja Jäväleisson, sä käänsit myös tuolisi. Kyllä, Jaska. Sano vielä kerran, mikä se Jävän slogani olikaan? Sehän meni näin. Menkää kotiin tupruttelemaan. Meitsi vois kyllä lähteä ajaa Jävän seuraavaa kamppista. Pitäis kreaa Jävälle vai joku uusi slogani? Mitäkä se voisi mennä? Vastakkain tupruttelun aika on ohi. Kiitoksia. Vastakkain tupruttelun aika on ohi. Kiitos, tämä oli suuri kunnia ja paljon. Touko Puuppanen. Onko? Tämä on ollut suuri. Mulla täällä on. Perussuomalaiset. Haluan kiittää. Touko, sun pitäisi valita joku tiimi niitä menet. Valinta, olen tehnyt. Valinta on selvä. Mitä Jävä duunaa? Onko Jävä tänne meitsin pois? Kiitos. No niin, täällä ollaan. Näin on Touko Puuppaselle löytynyt Jävän tiimistä paikka. Kiitos vierailusta, Touko. Tämä oli suuri ilo meille kaikille. Näin, tämä oli Voice of Hahmonen.